Mulle tämä pakkausjätekriisi, jossa me ollaan ja joka pohjautuu melkein ainoastaan kertakäyttöisyyteen, niin alkoi tuntua niin valtavalta mun silmissä, että musta tuntuu, että mä haluan lähteä etsiä siihen ratkaisua kiertotalouden ja digitaalisuuden kautta. Ja tuntuu, että kertakäyttöpakkauksia pitää pystyä korvaamaan uudelleenkäyttäville takeaway-pakkauksilla. Ja näin ollen mä lähdin tutkimaan ja markkinaan ja haastattelemaan ihmisiä ja sitten tuntui siltä, että ehkä nyt markkina ja ihmiset voisivat olla valmiita tämmöiselle kuluttamismuutokselle. Ja tiesin, että tällaista tietä ei tehdä eikä raivata yksin ja lähdin etsimään sitten kollegoja ja perustajia mukaan. Ja sitten onnekkaasti tutustuinkin Eeroon ja Karriin, jotka lähtivät mun kanssa mukaan tielle. Se lähti ihan henkilökohtaisesta turhautumisesta muovijätteeseen, joka vyöryy kaikkialle. Se oli tosi tärkeää, että mulla oli henkilökohtainen driveri tässä, koska matka oli välillä hyvin vaativa. No mä sanoisin ainakin, että me ollaan aika erilaisia kaikki ja se on ollut meille vahvuus. Alussa myös on ollut oma haaste, että me ollaan opittu toimia keskenämme, mutta sitten muodostunut meille vahvuudeksi myös. Mä sain kerran sellaisen neuvon, että sun pitäisi tehdä yhteistyötä semmoisten ihmisten kanssa, jota sä vähiten odottaisit ja joka on vaikeinta sulle, koska silloin sä opit kaikkein eniten. Me ollaan moniulotteinen eläin. Meillä on monenlaisia kykyjä ja tietenkin vahva jaettu arvopohja. Ja kun kuulin tästä palkinnosta, niin olin ensinnäkin todella yllättynyt ja todella kiitollinen ja otettu, koska tuntuu oikeasti, että nyt mitä tässä on niin kuin monta vuotta pyritty tekemään tätä muutosta, niin tuntuu, että se vahvisti sitä, että me ollaan oikeasti tehty myös oikeita asioita ja ollaan oikean asian ääressä. Itsestäni se tuntui ikään kuin eräänlaiselta universumin tunnustukselta, että tässä on jotain hyvää tässä suunnassa, mihin on energiansa laittanut, että muutkin näkee sitä arvoa.